Tuli. Valitettavasti jäät yksin tänne nyt sitten. Mistä se on? En mä tiedä. Kesäsotte sen, niin voi ehkä syödä. Niin oli. Hyvä sale. Mä en kaiken voi sanoa. Big Brother on ollut tänä syksynä suositumpi kuin koskaan aikaisemmin. Ja suosittu on myös sen voittaja Sauli. Huomenta ja tervetuloa. Kiitoksia. Ja sanoit tuossa voittoiltana vielä, että olosi on epätodellinen. Nyt sä oot saanut pari päivää sulatella, niin minkälainen on fiilis nyt? No joo, pari päivää on tässä sulateltu, mutta tosi vähillä yöunilla. Että tässä on nyt joutunut aika monessa paikkaa juosta. Olo on vielä kyllä aika sekava, etten kyllä vieläkään silleen hirveästi pysty käsittämään tuota voittoa. Että tossa varmaan sitten kun pääsee vähän omaan rauhaan, niin rupeaa vähän enemmän ajattelemaan sit sitä. Missä vaiheessa ajattelit, että se voi olla mahdollista, että viet koko potin? No en mä tiedä, siis se on niin, niin vaikea just kun alusta asti siellä ollut, että ei sitä niin kuin ajatellut ikinä niin kuin voittoa. Mutta siinä vaiheessa kun rupesi niin kuin väki vähenee ja sitten kun meille sanottiin, niin kuin, että meitä on 4 siinä finaalissa, niin sit rupesi silleen toivoa sitä, että vitsi, jos tässä kävisi niin hyvin, että sen niin kuin voittaisi ton koko jutun, mutta ei sitä paljon uskaltanut sille ajatella, että kumminkin se oli jo voitto, että siihen asti oli päästy. Mutta kyllä se niin sokkina sit tuli, että kun mä sain sen kuulla. Me katsottiin äsken tuossa tulosruutua ja sä oot niin ajuu, että Räikkönen voitti muuten maailmanmestaruuden. Eli te olitte siellä totaalisessa uutispimennossa, niin nyt kun sä sunnuntaina tulit pois talosta, niin mitkä oli sellaisia uutisia meiltä tai maailmalta, jotka pysäytti tai oli yllätyksiä, suuria yllätyksiä? No niin suuren yllätyksen tuli kyllä se Jokelan se kouluampumisvälikohtaus. Se niin kuin oli sellainen, joka tuntui vähän niin kuin pahalta. Että just niin kuin itsekin olen asunut niin kuin 17 vuotta niin kuin Hyvinkäällä ja se on ihan se viereinen. Niin kuin, että siitä ei kauaa kestä siitäkään ajaa Hyvinkäälle. Niin se kyllä niin kuin pisti vähän silleen miettimään. Mutta sitäkään ei ole päässyt yhtään tutkimaan sitä koko juttua vielä. Että varmasti kyllä sen ajan katsoa, että mitä siinä oikeasti on tapahtunut. Miten sä oot suhtautunut lehtijuttuihin, joita sä oot nyt nähnyt, mitä susta on kirjoitettu sen aikana, kun sä olit talossa? No mä oon silleen nopeasti, vähän silleen sormien välissä niitä lukenut, että tuntuu tosi hassulta, että tuntuu ihan epätodelliset niin kuin lukea niitä lehtiä. Että muutenkin, kun on ollut siellä talossa, niin ei pysty käsittämään, että kaikki muut, että sitä, että joku on oikeasti katsonut sitä koko ohjelmaa tai silleen, että nyt on niin kuin ihan lukee niitä lehtijuttuja, enkä niin kuin voi uskoa, että on itse asiassa jossain lehtien lööpeissä sun muissa. Että hassua. Lehdissä ja tuosta ohjelmastakin on aika paljon välittynyt susta sellainen kuva, että sä oot sympaattinen, aika avoin, auta paljon toisia ja iloinen. Sä oot nytkin hymyssä sui, vaikka unta ei ole hirveästi takana. Joo, ei onko se oikeasti sellainen tyyppi? No kyllä mä oon ihan siis silleen, että peruspositiivinen, mutta kyllä mä oon aina ollut silleen, kun en mä oikein osaa itse sitä sanoa, että kun kaikki on tosi paljon sanonut, että onko aina noin iloinen ja tälleen, että kyllä mä sitten oon, että en mä siellä niin kuin talossakaan 3 kuukautta mitään roolia voi pitää päällä ja väkisin hymyillä, että kyllä se hymy sitten tulee vaan jostain ihan tuolta itsestään, että en mä tiedä. Sä oot saanut valtavasti katsoja kysymyksiä. Näissä aika monissa kysytään samoja asioita, mutta otetaan muutama. Miltä tuntuu se, tai tuntuuko se vieläkin mahdottomalta, että sinulla on 1000 faneja ympäri maata? No tuntuu, että en pysty sitäkin käsittämään, että jotkut nyt fanittaisi sitten mua tai jotain tuommoista. Että hienoa, että niitä on ja hienoa, että noita katsojia on, mutta jotenkin ihan uskomaton. Täällä kysytään, jos et olisi itse voittanut, kenen olisit halunnut voittamaan kaikista asukkaista? En tiedä, kyllä siellä on niin monta mahtavaa tyyppiä, että ketkä olisi myös niin kuin mun mielestä ansanneet voiton. Että en mä ei mun niin kuin ehkä yhtä ihmistä, mutta siis en mä tiedä, kyllä se varmaan sitten Nikolle olisi kuulunut. Mitä meinaat tehdä kaikilla voittamillasi rahoilla? Haluaa tietää Jassu. Niin, no Jossulle sitten tämmöinen, että tässä ei ole paljon kerännyt vielä nukkua, eikä päästä tähän omaan elämään, niin ei ole kerännyt hirveästi ajattelemaan niitä rahoja, mutta jonkun etelän, semmoisen vähän kauemmas matkustaa, teen semmoisen vähän hienomman etelän matkan ainakin. Ja sitten kyllä mä otan, että pääsen vähän soppain. Vielä lyhyesti loppuun. Kerro Sauli, mikä on ihan uutesi salaisuus? No en tiedä.
En mä tiedä, se varmaan sitten tietää katsoa, että mä, varmaan se sitten, että mä hymyilen paljon. Kiitos Sauli oikein paljon ja kaikkea hyvää jatkoa. Kiitoksia.